Very good evening, dearest friends from Finland, and warmly welcome into our tonight's meditation. Oikein hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa tämän iltaisen mietiskelyymme. This is the series of the Soul of Nations, ja tämä kuuluu Kansojen sielu-sarjaan. And today again we are concentrating to our global threat, which is the climate change. Ja nyt keskittäydymme taas kerran tuohon globaaliseen uhkaan, joka liittyy ilmastonmuutokseen. As you know that there is in Poland, in Katowice, the meeting, the United Nations Climate Change Conference, and it is held there until the 14th of December. Ja tuo konferenssi tulee olemaan 14. päivä joulukuuta asti. The nearly 200 nations that signed up to the Paris Climate Deal must be now finalized to limit global temperature rises to well below 2 degrees Celsius, which is 3.6 Fahrenheit, and to the safer gap of 1.5 Celsius if possible. Tässä kokouksessa ne 200 valtiota, melkein 200 valtiota, jotka ovat allekirjoittanut Pariisin sopimuksen, pyrkivät nyt viemään loppuun asti nämä päätökset niin, että ilmaston lämpötila pysyisi 1,5 celsiusasteissa. UN Secretary General Antonio Guterres issued a dramatic appeal to leaders on Monday to take the threat of global warming seriously, calling it the most important issue we face. Pääsihteeri general Antonio Guterres sanoi, että näille maailman johtajille, että on parasta ottaa tämä varoitus vakavasti, ja hän kutsui kaikista tärkeimmäksi asiaksi, jota me tällä hetkellä kohtaamme. And that is for sure. This is the global threat which is going to touch every single life on earth. Ja tämä on tietysti koko maailmanlaajuinen uhka, koska se koskettaa joka ainoa ihmistä ja elävää olentoa. But the rate of climate change is rapidly outstripping mankind's response. Mutta tuo muutos on kohta kaukana ihmiskunnan mahdollisuudesta vastata enää siihen. With just 1 Celsius of warming so far, Earth is blighted by raging wildfires, extreme drought and megastorms made worse by rising sea levels. Jopa 1 asteen muutos saa aikaan raivoavat maastopalot, ennennäkemätöntä kuivuutta, megamyrskyjä, joka johtuu meritason tai veden tason noususta. Even as we witness devastating climate impacts causing havoc across the world, we are still not doing enough, nor moving fast enough to prevent irreversible and catastrophic climate disruption, Guterres said. Vaikka tämä muutos on jo nähtävissä ja nämä harmittavat ilmastossa tapahtuvat muutokset raivoavat ympäri maailmaa, me emme silti tee tarpeeksi, emmekä liiku tarpeeksi nopeasti estääksemme tämän kauhistuttavan katastrofisen ilmastosta tulevan tuhon. And some of the countries are more under the risks of the climate change, will cause a lot of more harm than to other countries. Like in the north, our tree level, we have a lot of pine trees, and pine tree is very, very sensitive to the climate change and to the cold and warmth. It has to have cold. And even this 1 degree change will raise the level of the
pine trees much higher and disappear almost all. Tuo jopa 1 asteen muutos noille mäntypuille saa aikaan sen, että tulee ainoastaan erittäin kapea vaihe tai alue, missä ne voivat tulla toimeen, koska mänty tarvitsee kylmää ja jopa 1 asteen muutos on männylle liikaa. So we all have to now wake up to these really alarming news. They are really new. They are news and they are real. Meidän täytyy kaikkien herätä tähän uutisiin, koska ne ovat todellisia. Here in the north we have realized that. We see everywhere the change every year becoming more and more drastic. Täällä pohjoisessa me näemme sen ja se tulee koko ajan vain konkreettisemmaksi ja käsiin tuntuvammaksi. Frank Bainimarra, Prime Minister of Fiji, said that nations must act now to stave off disaster. Bainimarra, Fijin ministeri, Fijisaarten ministeri, sanoi, että nyt valtioiden täytyy toimia, että me voimme estää tuon tuhon. Or God forbid ignore the irrefutable evidence and become the generation that betrayed humanity. Jumala auttakoon, että me emme tuhoisi itseämme ja tulisi ihmiskunnaksi, taikka tulisi niiksi, jotka pettivät ihmiskunnan. If we look about this expression of the World Bank's director, John Room, you can see that there are leaders who really understand what is going on. Jos me katsomme tuon Maailmanpankin johtajan John Roomen ilmettä, näemme, että on johtajia, jotka todella ymmärtävät tilanteen. World Bank has promised 200 billions for the climate cash. And he is recommending that, saying to send an important signal to the wider global community to do the same. 200 000 miljardia on Maailmanpankki luvannut tuohon maailman ilmastokassaan, ja hän lähettää viestin kaikille maailman johtajille ja maailman yhteisölle tehdä samoin. He says that if we are doing anything, we'll have 100 million more people living in poverty by 2030. Hän sanoi, että jos emme tee mitään, yli 100 miljoonaa uutta ihmistä elää köyhyydessä vuoteen 30 mennessä. And then we are going to have 133 million climate migrants. Ja niin meille tulee 133 miljoonaa ilmastopakolaista. The Voice of the Folks, Mr. Sir David Attenborough was invited to be the voice of the folks. Ja tämä Sir David Attenborough kutsuttiin olemaan kansan äänenä tuolla kokouksessa. And he said that the collapse of our civilizations and the extinction of much of the natural world is on the horizons, if no urgent action is taken against global warming. Jos emme tee mitään ilmaston lämpenemistä vastaan, niin tapahtuu koko sivilisaatiomme romahdus ja luonnon täysituho, ja se on jo horisontissa. Very furious talk was done by the former Californian governor Arnold Schwarzenegger, ja hyvin tulinen puhe oli Kalifornian entisen kuvernöörin Arnold Schwarzeneggerin taholta.
He is criticizing, of course, what is happening in America. Hän kritisoi paljon, mitä tapahtuu Amerikoissa. He is criticizing Donald Trump. Hän kritisoi Donald Trumpia, and about that, because Washington's withdrawal from the Paris Accord, koska Washington on vetäytynyt pois Pariisin sopimuksesta, saying it's a bad deal for Americans, sanoen, että se on amerikkalaisille huono diili, and repeatedly questioned the science behind climate change, ja joka jatkuvalla syötöllä epäilee tieteen edustajia, tiedemiehiä tästä ilmastonmuutoksesta. He said America is more than just Washington or one leader. Hän sanoi, että Amerikka on enemmän kuin vain Washington tai yksi johtaja. And is insisting that many in the United States remain committed to the agreement. Ja hän vaati, että monet Amerikan osavaltioista tulisi pitämään tuon sopimuksen. And of course, the things are so bad nowadays that if we are not working together, we really cannot beat this monster which is rising. Jos me emme opi tekemään yhteistyötä, niin me emme voi estää tuon hirviön, joka on nyt nousemassa. I'm thinking about DK, ajattelen DK:ta, when he was saying that the world situation is coming so bad that the humanity has no other way than turn towards them. DK on kyllä sanonut, että ihmiskunnan tilanne tulee olemaan niin kauhistuttava ja huono, että ihmisillä ei ole mitään muuta keinoa kuin kääntyä ylöspäin kohti hierarkiaa. And this is going to be absolutely the thing what makes everyone to wake up. Tämä tulee todella olemaan se asia, joka herättää meidät liikkeelle. There are wonderful things happening in the youth. Nuorisossa on aivan uskomattoman hienoja asioita tapahtumassa. There is one 15 years old girl in Sweden who actually has made her own strike against the climate changing and the government who in her opinion has not done anything for the future. And there has been in Australia also kids who have been marching out and saying, accusing the older people that this is what you are giving to us and we demand the change now. Myöskin tuolla Australiassa on lapsia, jotka ovat marssineet koulusta ulos ja sanoneet, että tämä on, ja syyttäneet vanhempia, että tämä on se, minkä te olette tuoneet meille. Me tahdomme muutoksen heti. And this is our hope, that the just normal average people are standing up everywhere and are doing in their own lives changes. Tämä on se meidän toivomme, että kaikki tavalliset ihmiset tekevät omalla tahollaan muutoksia, but also that we are standing up together and we demand these changes. And also what we have to do is that we have to remember now the angel kingdom. Se on se, mitä meidän täytyy tehdä, että me vaadimme myös muutoksia hallituksilta ja päättäjiltä. Ja myöskin yksi asia on se, että meidän täytyy kääntyä kohti devakuntaa. There are writings which are said that the devas, there are not any big deal for them to help from within. Sanotaan, että heille ei ole kaikille asioille itse asiassa mitään vaikeutta tehdä sisältä käsin apua tai muutosta. But we have to ask help now. Mutta meidän tulee pyytää apua nyt. One of these net zero emissions mean that any greenhouse gases emitted need to be soaked up the forest or new technologies that can remove carbon from the atmosphere. Ja tuo
nollatoleranssin raja on, että kasvihuonekaasut voidaan ikään kuin imeyttää metsiin ja uuteen teknologiaan, joka ottaa hiilidioksidin pois ilmasta. We have a lot of forest here in the north, but there has been also many movements at the moment that people are planting trees, and it is very interesting if you study the history of humanity, how the trees have been many times help for humans. So these great devas which are ensoling the trees, they are very near for us, for humans. Puut ovat jotenkin lähellä. Täällä pohjoisessa on paljon puita ja puut ovat lähellä meitä. Ja historiassa on paljon tarinoita, joissa puut ovat pelastaneet ihmisiä. And if you remember the Tolkien's Lord of the Rings, that there was the Ents, I don't know how you are pronouncing that in English, but these three beings who were starting to fight with the hobbits and with those Gandalf and his friends. Muistatte, kun entit Taru Sormusten herrassa auttoivat Gandalfia ja hobbitteja. So the same way these great beings, trees, we need them and we need to guard them, that they are not disappearing, because they are going to be a big solution for this horrible problem that we are now facing. Ja nämä puut tulevat olemaan meille yksi vastaus tälle hirvittävälle vaaralle, mitä me kaikki nyt olemme kasvotusten. Also, please, we have also in our groups people who, believe or not, they think that these scientists, they are wrong. Like Mr. Trump has the same opinion that the climate change is just natural evolution. The temperature in the climate has been changing during the vast history of this planet. It is true, but what we have to understand, and please advise those who have not understood yet, if the planet itself is changing the temperature, it is not caused by pollution. Yksi asia, minkä voitte opettaa näille ihmisille on, jos planeetta tekee muutoksen, se tekee muutoksen ilman saastuttamista. But this pollution is everywhere. The polluted air, polluted water, polluted ground, and this is caused by humanity. Tämä kaikkialla oleva saaste, saastuneet vedet, ilmat ja maa on ihmiskäsin tuotosta. We may think also that could be said to these people that if they are so aware of how the pollution, the chemicals are affecting their body, and everything what we take from around us is affecting our little tiny body. It's the same way around, that so we can affect to the body of earth. Samalla lailla kun me ymmärrämme, tai yleensä nämä ihmiset ymmärtävät, että oma keho voi saastua kaikesta saastuneesta, samalla tavalla me voimme myös saastua siitä, mitä me otamme ulkoapäin. Samalla lailla me voimme saastuttaa maaplaneetamme kehoa. So let us now start. We will have a longer silence that we can work, all of us. So we will now take into our very deep inner work this what is happening in the world. Hyvin vakavasti otamme nyt tämän asian kantaaksemme, mitä tapahtuu maailmassa. There is some kind of selfishness in humanity, which is just taking
we have not been learning yet as the whole humanity to really first give and then take. Me emme ihmiskunnassa ole vieläkään oppineet, että antaisimme ensin ja sitten ottaisimme. We have been overtaken. We have been short-sighted. We have not been understanding. We have not understood enough how this one globe is only one globe. Everything affects everything. Me emme ole oppineet ymmärtämään, että tämä pallo on vain yksi pallo ja kaikki heijastuu kaikkeen. So we start by aligning with our triangle work and triangles. Aloitamme, että virittäydymme nyt kolmiotyöhön ja kolmioihimme. And also with the group which is now present. And we send love and goodwill to the members of our triangles and our co-workers and for the members of this group. Lähetämme rakkautta ja hyvää tahtoa kaikille kolmion jäsenillemme, kaikille kanssatyöntekijöillemme ja myöskin kaikille, jotka ovat tässä ryhmässä. And also inwardly turn towards the three great Buddhas of activity in Shambhala. Ja myöskin mielessäsi käänny kolmea suurta aktiivisuuden Buddhaa kohden Shambhalassa. And contemplate about that. What is said that this group of great beings can energize and stimulate the global network of triangles in emergencies. Ja muista se, mitä on sanottu, että nämä kolme suurta olentoa voivat energisoida ja stimuloida kolmioiden globaalista verkostoa hätätilanteissa. And when we are now going to work by ourselves, nyt kun aloitamme sitten työskentelemään omilla tahoillamme, let us remember what is said in Dhyana 2. Ja muistakaa, mitä on sanottu Oppilus uudella ajalla -kirjassa. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimessään, vastaukseen uskoen se tulee tapahtumaan. Let us stand around Katowice and the meeting place. Seisokaamme nyt Katowicen tapahtumapaikalla. Hand in hand
käsi kädessä. Bringing our help, tuoden oman apumme. We are disciples on earth, olemme oppilaita maan päällä. And we have to act here, ja meidän tulee täällä oppia työskentelemään, toimimaan. Let us remember what he promised. Muistakaamme, mitä hän sanoi, että hän olisi läsnä, jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimessään. Let us gather in his name. He promised to be at present if 2 or more would gather in his name. And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And welcome his presence. Toivuta hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Visualize him standing in the center of the meeting place in Katowice. Näen nyt hänet seisomassa tuon kokouspaikan keskellä Katowicessa. And we will now work in our own places. Ja nyt työskentelemme omilla tahoillamme. Let us now call in his name the leaders, the Maharajas, Devas. Kutsukaamme nyt Maharajoja ja Devoja. Let us call for help to help humanity, to help the trees to grow. Kutsukaamme nyt enkeleitä, Devoja auttamaan, että puut voisivat kasvaa. And we work for that 3 minutes. Ja työskentelemme tätä ajatellen 3 minuuttia.
let us visualize our whole planet, that the humanity is now taking this seriously and is going to help the trees to grow and in that sense affect the climate change. There are still huge areas where the forest has been cut, like in the rainforests, by humans. On olemassa suuria alueita, joissa puita on kaadettu esimerkiksi sademetsissä. And then we will now concentrate to the conference itself. Nyt keskittäydymme tuohon konferenssiin itseensä. Again, visualizing that how we are standing together around the place. And Christ in the center. Jälleen kerran visualisoimme, että olemme tuon paikan ympärillä. Kristus keskellä. And we are sending forth the huge call around the planet, really demanding the world leaders and the decision makers to really step forth and hear the demand that these actions has to be taken. Me vaadimme nyt kaikkia maailman johtajia, päätöksentekijöitä ottamaan ja tarttumaan toimeen. And we send forth as representatives of humankind to this conference that we demand that the actions has to be taken. Ja myöskin me lähetämme tälle konferenssille viestin, että vaadimme näiden muutosten tapahtuvan. Also we send forth into the world of average humans who are still blind. We demand them to open their eyes to understand that this is the great catastrophic thing nearing the whole humanity. Myöskin käännymme kohti ihmiskuntaa, tavallisia ihmisiä, avaamaan silmänsä, että tämä on todellakin globaalinen katastrofi. In His name, we will demand this, and we will work together now. About 5 minutes. Ja nyt työskentelemme 5 minuuttia omilla tahoillamme.
And let us call Christ and his hierarchy to bring their help. Kutsumme Kristusta ja hänen hierarkiansa tuomaan heidän apunsa. We call wisdom in our leaders. Me pyydämme viisautta johtajissamme. We call strength into the decision makers. Me kutsumme rohkeutta päättäjimme. We send forth the message that time is now. Lähetämme viestin, että aika on nyt. This is now. Where and when we have to change. Tämä on se hetki ja paikka, jossa meidän täytyy muuntua. We visualize the Christ in the heart of humanity, in the heart of this planet. Näemme Kristuksen tämän maan sydämessä ja ihmiskunnan sydämessä. O thou who givest sustenance to the universe, from whom all things proceed, to whom all things return, unveil to us the face of the true spiritual sun, hidden by a disk of golden light, that we may know the truth and do our whole duty as we journey to thy sacred feet. Oi sinä, joka ravitset koko maailman kaikkeuden, josta kaikki on lähtöisin ja johon kaikki palaavat. Paljasta meille todellisen henkisen auringon kasvot, kultaisen valokiekon kätkemät, jotta me tulisimme tietämään totuuden ja tekemään kaikki velvollisuutemme, kun taivallamme pyhien jalkojesi juureen. Dearest friends, thank you for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, osallistumisestanne ja läsnäolostanne. We will continue this climate series. Me jatkamme tätä ilmastosarjaa. We will have a new schedule for the coming year. Meillä tulee uudenlainen aikataulu tälle tulevalle vuodelle. We let you know about it. Ja annamme siitä tietoa jonkun ajan päästä. Tomorrow we will continue at the same time and then we will invoke resources for the hierarchical purposes. Ja huomenna jatkamme tähän samaan aikaan keskittäytyen kutsumaan varantoja hierarkisiin tarkoituksiin. But now, thank you and lots of love and we will not give up. Nyt paljon rakkautta, kiitoksia ja mehän emme anna periksi. We just lift our flag high and inform that the Christ and his people are on charge. Ilmoittaen siten, että Kristus ja hänen ihmisensä, seuraajansa ovat nyt vuorossa. Now namaste from Finland ja nyt namaste täältä etelästä.